Mihinköhän helvettiin tääkin vuosi on taas mennyt? Tänään on toiseksi viimeinen päivä marraskuuta, eli 29.11.2014, ja ylihuomenna alkaa joulukuu. Voi nyt sun saatanas. Sehän tarkoittaa sitä, että vuosi vaihtuu ja kaikki muuttuu. Tai en mä tiedä, ei ne nyt mikään muutu, mutta eihän sitä voisi kuvitella. Mutta ajattelin semmoista, että totta kai niinku paskablogi tai paskamedia on taas niinku ajan hermoilla niinku kaikessa aina. Niin mä aloin tekemään tuollaista joulukalenteriblogia, niinku joka päivä joku paskapäivitys. Mutta sitä vaan ajattelin, niinku, että mitähän niissä sitten niinku käytäisiin läpi. En tiedä, katsotaan mitä tulee, mutta kyllä mä yritän ainakin joka päivä jotain pientä tehdä. Epäilen kyllä, että aina ei jaksa, kun ei nyt vaan kiinnosta aina, mutta silloin kun kiinnostaa, niin tee jotain. Että sellaista. Mutta muuten niin hieno marraskuu ollut, hieno vuosi ollut, mutta turhaa nyt tätä saatanan vuotta käydä läpi tässä vaiheessa vielä. Tätähän on jäljellä vielä yli kuukausi. Jotta sellaista.